Terve. Heti tää vanha silppuri sitten hermostu, ku tuli vähän uudempi hommattua. Mikähän on tää? Se nyt on vähän sellainen juttu, että saadaanko sitä vaihdettua sitä laakeria sinne, mutta puretaan se nyt ainakin sitten. Kun sehän siinä on ongelma, kun toi pitäisi saada sitä akselin päästä irti, toi kiilahihnapyörä, ja se siinä luultavasti on aika tiukassa. Mutta otetaan se nyt auki, niin sittenhän se selviää. Ja unohtu tuossa sitten sanoa, että tää on nyt sitten se silppuri, millä me harrastetaan sitä niittoruokintaa. Että ei ole se silppuri, millä niinku varsinaisesti rehua ollaan tehty. Elikkä kun tää on nyt sitten se metrin levunen. Kokoisia avaimia tietysti.
No, toinen poli kun lähtee, niin toinen menee takaisin. Kun hihnojen kiristys on tämmöisellä systeemillä.
tossa on vielä tommonen luukku. Jos se saatais siitä nyt sitten irti. Pyöriikö se läpitte vai? Minkälainen kanta siellä on? Se pyörii siinä tyhjää ja sieltä ei saada kyllä yhtään kiinni sieltä takapuolelta. Ja onko se siitä sitten vaan otettava. Jos rälläköi noi poikki noi. Mutterit tosta, niin pysyy ehjänä ne pellit siinä. Täällä toisella puolella on tämmönen systeemi. Ja nyt täältä on tämä luukku auki. Elikkä nyt sitten tämä että tän akselin saa täältä pois. Nyt näkyy täällä. Se täytyy vetää tänne päin. Vetää tänne päin sieltä. Sillä lailla se lähtee pois, mutta kun siinä on ne terät. Thank you.
näkyyköhän se nyt siihen, mutta täällä on täällä sokat täällä. Täällä kohta se kyllä selviää, kun otetaan nuo akselit pois, että kuinka se siitä. Kuinka se oikein on siinä? Sitten kolmas vielä. No, sepä nyt ei halua kääntyä sillä lailla, että saisi tosta puristettua ton lapun. No. Nyt sen sai puristettua kasaan. Nyt sen pitäisi lähteä vähän helpommin tuolta. Noin. Sitten kun täällä puolella on tällainen reikä. Mikä sen akselin pitäisi tulla siitä pois? Jep, se on vähän tota. Sitten tiukka kun tota. On niin likainen tää akseli, se pitäisi putsata niin tarkkaan.
se on siinä. Tuo ykkös on tuolla vähän jumissa. Vai onko se mennyt särki? Kun sen pitäisi tälleen vapaasti siinä. Ihan kun se olisi tosta halki se. Sehän on tän näköinen sitten. Mut noin kaksi muuta pitäisi ottaa siitä nyt sitten vielä pois. Koitetaan ne ähdätä. Nyt sieltä on kaikki kolme tankoa irti. Terät on tippunut tonne nyt sitten alle. Mutta nyt rupeaa jo sen verran aurinko lämmittää, että on kyllä paikanvaihto. Sitten täytyy päästä varjoon, muuten siitä ei tule mitään. Nyt päästiin varjoon ja siinähän on vaan ihan tollanen laakeripukki kahdella pultilla tossa kiinni. Ja täällä puolella sama. Sama. Mutta mahtuuks toi? Eihän se mahu toi laakaripukki siitä tonne päin. Sehän täytyy ottaa toi. Sehän on otettava toi laakari tosta irti. Pukkeinee päivineen tosta akselista. Pa. Enpä sälynyt kattoa sitä äsken. Mä ajattelin, että onhan siinä nyt sen verran tilaa tossa. No ei siinä ole, se on. Mut sen akselin joutuu sitten kiskomaan tuolta reiästä pois. Kun se on varmaan kuitenkin kaikki helpoin. Kun sen ottaa sieltä kokonaan pois sen akselin, eikä yritäkään tossa sitä. Irrottaa. Lukitusruuvit lähti kyllä hyvin tosta auki. Kyllä se sen verran näköjään pitää, että tää ulosvetäjäkin noissa tuon pukin noissa reunoissa, että se sieltä tulee. Ei passaisi olla liian hätäinen.
Joko nyt lähtee? No ei. Ihan vainaa se tämäkin laakeri on, että onko toi irtonainen vai onko se siellä kiinni toi rikki. Se taitaa olla siinä kuitenkin sen verran kiinni, mutta se nyt mahtuu kuitenkin menemään tosta tonne. Täytyy vähän ajaa sitä eri paikkaa, kun eihän täällä mahtunut muuten. Siinähän se nyt sitten olisi. Ja se tosta painarun kanssa roikkuu tää toinen pää. Niin sillä konstilla sen sieltä nyt sai aika helpostikin pois. Mutta tuolta on nyt kuulat kyllä karannut jonnekin. Eihän siinä nyt enää muuta hankaluutta ole muuta kuin saa ton, niin kuin minä kertaalleen sanoin, saa ton irti. Noi laakerit on varmaan niin yleistä kokoa, että ne nyt saa kyllä varaosakaupasta, taikka laakarikaupasta ennemminkin, ennen kuin mistään varaosaa.